Pelattiin äijien kanssa yksiltä pleikkaa ja mietin, että olisi kiva nähdä äijiä taas pitkästä aikaa. Tajusin, että reilun viikon päästä Ketellä olisi peli Jyväskylässä ja Kete on puhunut, että se jäisi siellä asuvien kanssa sitten viettämään iltaa sinne. Siitä sain sitten idean, että mitä jos järjestettäisiin pikku ylläri. Mukaan sain sitten lähtemään Oden, Läjän, Otto V:n ja Ana Tuden ja luonnollisesti Keksan, Mannon ja Remon, jotka oli alun perinkin lähdössä illanviettoon Keten kanssa. Ja seuraavaksi tapahtui seuraavaa. Jyväskylään saavuttu, haetaan Keksa ja aletaan valmistautua Keten huomiseen peliin. Mitäs Samu? Ei mitään. Kiva nähdä äijä. Mikäs meillä on nyt plääni? Mitä Läjä Kete sanoi sulle? Mä tuu pelaa pleikkaa. Mut? En tullut. Miksi? Koska kusetetaan Keteen ihan huolella. Tässä on nyt paha tilanne, kun Kete kyselee kaikilta, että tuutteko pelaamaan. Ja meidän pitää koko ajan kusettaa, että miksi kukaan ei pääse pelaamaan ja miksi kukaan ei voi olla Ketenkaan. Antaa pojan olla. Tos on numero 1 patologinen valehtelija. Hei. Huomenna nähdään peliskete. Kello on 2. Keten peliaikaa 12 tuntia. Ketelle ei toivottavasti vielä ole mitään hajua, että me ollaan menossa sinne. Katsotaan mitä tapahtuu huomenna. Hyvää yötä. Kello on 3:30 sunnuntai-aamuyöllä ja ottelen Remootessa Haminassa. Remo ja Jari-Pekka ja Hartola. Joo. Jyväshyvässä viimein perillä. Kello lähentelee aamu 7 ja kohta nukkumaan. Huomenta. Paljon kello on Läjä? 11.27. 11.27. Valitettavasti Otto ei päässyt tulemaan, mutta onneksi laittoi sähköpostiin tämän Keten kuvan. Kohta lähdetään kirjastolle. Tulostamaan. Lähdetään. Läl. J. Minne me nyt lähdetään? Mitä kirjastoa? No, lähdetään. Lähdetään. Ole hyvä. Kiitos. Yes. It's lit. Ei onnistunut tulostaminen täällä. Anna lelun kirjastosta. Koitetaan, jos täältä oikeasta kirjastosta nyt onnistuisi. Ei. Esteetön sisäänkäynti pihan puolelta. Taas tsempatti turhaan. Moi. Moi. Olisiko tulostaminen miten onnistuu? Joo, tuossa on niitä koneita. Tässä on No, väritulokset maksaa 60 senttiä ja mustavalkoiset 40. Okay. No me otetaan tosta joku 10 väritulostusta. Joo. Tulosta. Mulla se tulee. Mitä oot mieltä tässä meidän tulosta? Tosi hyvä. Eikö se oo? On. Kaunis poika. Niin on. Mulle sukuni. Keksan iskurepliikin. Eihän teillä ole mitään muovitaskuja täällä. Maksaakohan ne? Sekin maksaa edelleen rahaa. Eiks teillä oo rahaa? Yes. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Päivän jatkoa. Moi moi. Moi. Täällähän niitä on. Kuminauhat löytyy. No niin. Tuosta noin. Kiitos. Ole hyvä. Toivotaan, että se joukkue voittaa sit siellä tommosesta kannustuksesta. Joo, kiitos hei. Moi moi. Tää on ihan täydellistä. Tää on ku ala-astian olis. No ei tää pysy tässä. No pysyyhän. Tätä tee Askarit on mitä vittu. Tost leikkaus. Pelkkä pää vai kauan? Pelkkä pää. Korvat silleen vielä. Leuka ja korva. Nyt on tarkkaa homma. Hyvää päivää. Yeah boy. Tää on askartelut menossa. Ei vitsi, tosta tuli hyvä. Tosta. Toi on ihan
No niin, lisää vaan. Onko sun lisää saksia? Voitteko te lusikasta? Joo. Vittu kun mä aloin leikata. Oikein luokka. Onko se nyt tulossa ollut? Se Ana on kyllä. Sillä et vetää pikku solla, mutta tonne. Nyt sitä. Monet Pääs. Kattokaa nyt! Moro, mitä mestari? Otetaan alusta, tää meni. No niin. Minne me ollaan lähdössä, Ode? Keten peli. Skoraan 40p tänään. Molempien joukkueiden nakemmat pelaajat. Nakeen pelaaja numero 2, Miki Kuusisto.